päästiin Tappara, mutta IFK on ollut sinnikäs, kemiläinen ja liukuu sinne maalille ja veto lähtee ohi ja siitä pääsee sitten iskemään. Bemström ja karkaa siinä ja pystyykö tekemään ratkaisun? Tekee! Näin lopulta sitten käy kuin käykin, että Emil Bemström tulee sieltä kuin raketti laidassa sisään ja iskee, kun 1.54 jatkoaika on jäljellä IFK voittoon. Se on Bemströmille tällä kaudella jo todella väkevästi 4. maali ja 6. tehopiste ja todella näytä siitä, mihin ruotsalaispelaaja parhaimmillaan pystyy. Eli vaikka on ollut koko ottelun pimennossa, niin siitä huolimatta yksi välähdys riittää ja se välähdys tulee tässä näin.